Ilves on Suomen kaikkien aikojen menestyksekkäin kiekkoseura. Mutta mikä on Suomen Montreal Canadiensin kaikkien aikojen sykähdyttävin hetki? Olemme ennakkoon valinneet teille 8 ehdokasta. Ehdokas numero 4, Markus Watson ja Risto Siltanen ensimmäisinä Ilves-pelaajina NHL:ään syksyllä 79. Risto Siltasta ajattelee voimakas, vahva, hyvä teknisesti, kova laukaus, kaikki mitä oikein ammattipelurilta vaaditaan. Markus Watsoni taas maalivahtina, kookas, sattumalta niin kuin väärän kätinen, niin kuin sanotaan maalivahdista. Piti räpsää eri puolella, niin se oli taas niin kuin monelle pelurille hankala. Erittäin päättäväinen ja hyvä tyyppi, että malli esimerkki, että minkälaisia luonnetyyppejä täytyy olla ja siellä pärjää varmasti. Se oli mahdottoman hienoa, että meillä pystytään niin kuin tavallaan jalostamaan tämmöisiä tyyppiä. Sillä pärjää myöskin kansainväliset. Siinä oli kaksi semmoista tyyppiä, joilla kesti kanttisia pelata. Äänestys alkaa marraskuussa. Lisätietoja ilves.com. Kollektor. Rahoitamme tulevaisuutesi.